Misokeitto on loppu. Käytä kaalia. Sieni kuin sieni. 20 nigirisusilla ajatellaan. Johtaja. Niin. Lohi on loppu. Samoin siika. Nyt jo. Paljonko ostit? 0,5 kiloa molempia. En arvannut. Juottakaa sakea koko porukalle. Talo tarjoaa. Mitä meillä on? Lihapullot eivät käy. Olin säästellyt tätä kesäksi. Mistä lähtien? Wasabi peittää suolan maun. Menoksi sitten?